Nyt ihan viisaasti odottaa Juppi Seisin lähet tekemään ja upea maali siitä Erik Syllältä. Siinä vähän minuutella. Ja hyvin on tällä hetkellä Riemu ainakin näitä erikoistilanteita pystynyt haastamaan. Ja hieno sulku, onko pallo maalissa? Kyllä se on. Kyllä se on siellä! Se on maali. Syllällä on pelattu, että siinä on kuitenkin mies selässä ja heti kakkospallolla valmiina toinen kaveri. Tämä on aika klassinen tällainen vippi ja nyt on eteläpäällä paikka. Näin! Tuomassa! Kyllä. Ja alkaa kohta. Ei ole kauaa enää, kunnes sitten Vilppu laukoo hienosti siitä jaloista etukulmasta ja se on sitten maali siihen väliin. Tarkka laukaus. Askiin. Se voi tulla jossain vaiheessa Jani pelille varmaan. Ui, nyt näyttää pahalta. Ja hieno Juppikselta visio sinne ja siinä sitten Eikka aika vihaisen ja Riemu otti reikäpaita ja siellä tällä hetkellä nyt sitten Madetoja kantaa reikäpaitaa ja nyt näyttää kyllä pahalta. Ja näin. Hyvin lukee nyt on ton tilanteen. Erittäin niin kuin pois. Joo. Oho, hienosti Kytöllä kyllä pitiikin, mutta että siinä ei vaan Riemu halunnut, että kaveri saa sitä palloa. Ai ai. Oi. Ja sillä viimeistä.